Mulla on kans ollut jossain vaiheessa pelkotiloja, mutta mä oon vapautunut kaikista peloista. Mä en pelkää enää pimeää. Mä oon pelännyt joskus sitäkin. Mutta, ja monia muita asioita, mutta täydellinen rakkaus karkoittaa kaiken pelon. Ehkä joku on kuullut tällaisen sanonnan. Ja mä uskon, että ne ihmiset, jotka pelkää, niin heidän ei tulisi ainakaan luovuttaa niin kuin etsiessään apua siihen, että siihen löytyy kyllä apu. Ja se on nimenomaan tämä täydellinen rakkaus, mikä karkoittaa kaiken pelon. Mitä se sun kohdalla tarkoitti, se täydellinen rakkaus? No, mä koen, että Jumalassa on se rakkaus.